Jatketaan filippiläiskirjeestä ja viime kerralla tosiaan katsottiin tämä niin kuin johdanto ja yleiskatsaus filippiläiskirjeeseen ja tänään katsotaan enemmän jaetta yksi, luvussa yksi. Eli filippiläiskirje luku yksi ja varsinkin keskitytään tänään jakeeseen yksi. Ja mä rukoilen ennen kuin aloitetaan. Herra, kiitos, että sinä olet antanut meille sinun sanasi, että se on valona meille tässä pimeässä maailmassa, hengellisesti pimeässä maailmassa. Auta meitä ymmärtämään sinun sanasi, avaa meidän mielemme, meidän sydämemme näkemään mahtavia asioita sinun sanastasi. Rukoillaan pyhä henki, käytä sinä sinun sanasi näyttämään meille sinun totuuksiasi, että näkisimme Jumalan totuuden hänen sanassaan ja että se koskettaisi meidän sydämiämme ja meidän erityisiä tilanteitamme. Auta meitä ymmärtämään. Rukoilemme tätä Jeesuksen nimessä. Amen. Eli filippiläiskirje, luku 1, jae 1. Nykyään yhteiskunnassa on paljon puhetta siitä, että on mikä on sun identiteetti? Tai että joku ihminen identifioituu joksikin tai näin poispäin. Ja on paljon kaikennäköistä väärää. Ja ihan selkeästi myös perversiota siinä mielessä, että ihmiset identifioituu miksikään tahansa. Oli se sitten aikuinen mies identifioituu vaikka koiraksi tai mies identifioituu naiseksi tai toisipäin. Mutta ne asiat ei niihin keskittyä tänään, mutta jos mä kysyisin sinulta, että mikä on sinun identiteettisi, niin mikä olisi sinun vastaus? Mikä on se tärkein asia sinusta? Ja tietysti ymmärrän, että se tilanne, jossa se kysymys kysytään, niin se vaikuttaa myös siihen, että jos ollaan vaikka jossain firman työlounaalla tai jotain ja tapaat muita työntekijöitä, että on ennen tavannut, niin kysyy, että hei, kuka sä oot, niin yksi ensimmäinen asia varmaan on sanoa, että joo, niin mä teen tätä ja tätä työtä, tai minä teen tätä ja tätä, että siinä kontekstissa se tietty työ on ehkä se tärkeä identiteetti, tai sitten joissain konteksteissa voi olla harrastus, ja joissain konteksteissa, missä on ihmisiä eri maista, niin se identiteetti usein liittyy siihen, että mistä maasta sä oot, että minä olen suomalainen, tai minä olen amerikkalainen, tai intialainen, tai jotain muuta. Että meillä on tiettyjä asioita, jotka kuvailee meidän identiteettiä eri elämän osa-alueilla. Mutta jos oikein kaivetaan niin kuin syvälle, niin sanotusti, ja että mikä on se syvin asia sinussa, mikä kuvailee sinne, mikä on se perinpohjainen identiteetti. Että jos on vain yksi asia, minkä voisit sanoa, että mikä kuvailee sinua, niin mikä se olisi? Paavali kuvailee itseään. Hän kuvailee itseään ja Timoteusta tässä ensimmäisessä jakeessa. Hän myös kuvailee filippiläiset ja uskovia tietyllä sanalla. Ja se sana, millä Paavali identifioi itsensä, on sana orja. Kristuksen orja. Ja jos katsot suomenkielisessä käännöksessä tai englanninkielisessä käännöksessä, niin melkein kaikissa lukee tämä sana palvelija. Että Paavali sanoo Paavali ja Timoteus Kristuksen Jeesuksen palvelijat. Mutta se on vähän ikävä siinä mielessä, että se on käännetty näin. Jossain määrin mä ymmärrän sen, mutta se totuus on, että tämä sana kreikaksi on sana orja. Ja kreikaksi on toinen sana sanalle palvelija. Eli kun Paavali sanoo, että hän on Kristuksen Jeesuksen palvelija, niin kuin tässä lukee, niin hän sanoo kirjaimista, että hän on Kristuksen Jeesuksen orja. Eli Paavalin identiteetti, jos oikein halutaan, että hän oli apostoli, hän oli mies, hän oli Timoteuksen oppi-isä, hän oli filippiläisseurakunnan perustaja, hän oli monia eri niin kuin sanottu, identiteettiä, hän oli teltan tekijän ammatilta, hän oli entinen fariseus, näin poispäin. Mutta se niin kuin
lyhyesti sanottuna sen tärkein asia Paavalista hänen omien sanojensa mukaan on yksinkertaisesti se, että hän on Kristuksen orja. Kristuksen orja. Ja tämä on mielenkiintoista siinä kanssa, että me ajatellaan, että suuri Paavali, jos kenelläkään niin kuin kristinuskon piireissä olisi jotain, mitä niin kuin voisi vähän ajatella itsestään jotain suurta, että minä olen saanut näin paljon aikaan tai Jumala on käyttänyt minua suuresti, niin, tai siitä, että hän on apostoli, niin hän ei ylpeily mistään siitä, että hän on apostoli tai hän on jotain suurta. Vaan hän yksinkertaisesti aloittaa koko kirjeensä, niin kuin hän melkein kaikki kirjeensä aloittaa sillä, että Paavali ja Timoteus, Kristuksen Jeesuksen orjat. Kristuksen Jeesuksen orja. Tämä oli se, mikä oli Paavalin perimmäinen identiteetti ja tämä oli Paavalin kerskaus. Tästä hän ilolla kertoi ja hän kerskasi tästä totuudesta. Ja tämä sana ja fraasi Kristuksen orja, niin se on sitä, mitä jokainen todellinen kristitty on. Sitä tarkoittaa olla kristitty, kuulua Kristukselle, kuulua hänelle. Ja sitä tarkoittaa, kun sanotaan, että Jeesus on minun herrani. Jeesus on Herra, Jeesus on pelastaja, hän on mun Herra. Tarkoittaa, että hän on Herra, minä olen orja. Ja se on vieläkin mulla, vaikka mä oon tätä monta, tämä ei ole mikään uusi ajatus mulle, että me ollaan Kristuksen orja, mutta se sana oli sitten englanniksi tai suomeksi, niin vieläkin aina vähän miten se on, niin kuin kuulostaa, itse kun mäkin sanon, että siinä on jotain vähän väärää tuossa sanassa orja, ja varmaan itsellekin tuntuu sen, kun sitä, onko nyt palvelija on vähän niin mukavampi sana. Mutta se ero, mikä palvelijalla ja orjalla on se, että palvelija voi olla palvelija, hän on enemmän kuin työntekijä. Eli hän tulee, oli se sitten niin kuin perheen palvelija, hän tulee tiettyyn aikaan, se 9 aamulla tai 7 aamulla, ja sitten hän lähtee tiettyyn aikaan. Ja palvelijalla on elämä sen palvelitehtävän ulkopuolella. Eli hän niin kuin tekee sitä työkseen. Ja ehkä suurimman osan ajasta niin kuin työ yleensä on, mutta kuitenkin hänellä on elämän osa-alue, joka on tämän palvelustehtävän ulkopuolella. Kristityllä ei ole sitä. Kristittynä ei voi olla vain niin kuin yksi päivä viikossa, tai edes 6 päivää viikossa, tai 6,5 tai jotain muuta. Että niin kuin minä palvelen silloin tällä, että nyt on tänään minä olen 7 tuntia palvellut Jumalaa ja nyt loppupäivä on niin kuin minulle itselleni. Ei, kristityn koko elämä, kaikki on elettävä Kristukselle. Ei tämä tarkoita sitä, että niin kuin koko ajan, mitä me ajatellaan, että koko ajan täytyy olla saarnaamassa evankeliumia tai tekemässä jotain, mitä nyt oli, niin kuin suoranaisesti hengellistä työtä, mutta se tarkoittaa sitä, että kaikki mitä me tehdään, oli sitten vessan siivoaminen tai kotona TV:n kattominen tai koulussa oleminen tai työtä tekeminen tai jopa saarnaaminen tai mikä tahansa, se kaikki on tehtävä tiedostaen se, että minä teen tämän ja elän elämääni Jeesuksen Kristuksen orjana. Ja Paavali, hän oli vangittuna Roomassa, niin kuin hän kirjoitti tämän filippiläiskirjan, hän oli vankinakin Kristuksen tähden. Hän oli Kristuksen vanki, vaikka hän oli roomalaisten vangitseva. Ja niin kuin me viime kerralla nähtiin sitä tosiaan, että Paavali hän oli Roomassa, mitä luultavammin tässä hän ei ihan siis en mä sillä kukkulalla kuole, että hän oli Roomassa, mutta paras ymmärrys siitä on, että hän oli Roomassa, kun hän kirjoitti tämän kirjeen, ja hän oli vankina. Hän oli niin sanotussa vankilassa, mutta hän oli vankilassa asuntoarestissa. Eli hän oli vartijan kanssa, ja siksi oli just, että hänellä piti olla vartija, joka vartioi häntä koko ajan, oli kahlittuna hänen kanssaan, että hän ei lähtenyt muualle tai mennyt minnekään.
Hän oli niin kuin tietyssä asunnossa, jossa hän ei saanut lähteä minnekään. Eli hän oli vankina siinä vankilassa, mutta se asuntonsa oli se hänen vankila. Ja hän ei saanut mennä minnekään. Ja siksi hän oli kahlittu. Ja Paavali tässä identifioituu Kristuksen Jeesuksen orjaksi. Ja Timoteus hänen kanssaan, huomaa, Paavali kirjoittaa Paavali ja Timoteus. Ja Timoteus ilmeisesti oli hänen kanssaan suurin osan ajasta tässä. Sitten se kysymys on tietysti, että miten oliko Timoteus vankina myös. No, meillä ei oikein mitään syytä uskoa, että Timoteus oli vankina, koska muuten myös filippiläiset olisi ollut, he olisi halunnut tietää, miten Timoteuksen laita on siellä vankilassa. Mutta ilmeisesti Timoteus, hän pystyy, siis Paavalissa hän sai pitää vierailijoita, ihmisiä tuli käymään siellä hänen vankilassaan, siinä hänen asunnossaan, missä hän oli vankina. Ihmisiä tuli käymään ja vierailut oli jossain määrin ainakin sallittu ja Timoteus ilmeisesti usein oli siellä hänen mukanaan. Ja siksi Paavali kirjoittaa, että Paavali ja Timoteus, Kristuksen Jeesuksen palvelijat. Huomaa tämä, että se sana palvelijat on tosiaan orja. Tämä oli Paavalin identiteetti, tämä oli Paavalin kerskaus, tämä oli se, mistä hän ylpeili. Ja sanon, että sama totuus pitäisi olla meillä. Jos me jostain ylpeillään, niin olkoon se, että minä olen Kristuksen Jeesuksen orja. Siinä on syytä ylpeillä. Ja se tietysti asettaa meidät myös semmoiseen tilanteeseen, että me ei oikeasti... Ja me ylpeillään siitä, kuka Kristus on, ei siitä, kuka me itse ollaan. Ja niin kuin sanoin, se orjasana särähtää korvaan ja syystäkin, koska suurimmassa osaksi meidän maailmassa, kun on orja, mestari tai herra ja sitten on orja, niin usein ihmisen syntisyyden tähden ihmiset väärinkäyttää sitä ja väärin kaltoin kohtelee ja orja on väärin kaltoin kohteltu läpi historian. Ja se on väärin, kun väärin kohdellaan ihmisiä, jotka on luotu Jumalan kuvaksi, niin kuin kaikki ihmiset on luotu Jumalan kuvaksi. Mutta samaan aikaan, jos sulla on hyvä Herra, ihan maallisessakin mielessä, jos sinä oot orja ja sun omistaja on mitä rakastavin ja uskollisin rakastaa sinua ja haluaa sinun parastasi, niin ei ole mitään parempaa kuin olla orja semmoiselle hyvälle Herralle. Ja vielä suuremmassa mittakaavassa on just tämä, että se pääpointti on just siinä, että kenelle sinä olet orja. Ja siksi Paavali ylpeilee sitä, että hän on Kristuksen Jeesuksen orja. Ja kaikki kristityt on tätä. Ja ihmiset, varsinkin ei-kristityt ihmiset, ajattelee, että onpa ikävä sanoma, että voi te kristityt, että on tuossa nyt, että vielä, että oikein myönnätte sen, että te olette niin kuin orjia Kristukselle, että minä en ainakaan ikinä halua jotain mitään kristinuskon kanssa tehdä. Mä en ole kenenkään orja. Mä en rupea kenenkään muun orjaksi tai jotain, että joku toinen on mun Herra. Mutta totuus on, että joka ikinen ihminen, joka on ikinä eläinen, on orja. On orja. Joko vanhurskauden orja tai synnin orja. Ja Jeesus muistuttaa meitä tästä Johanneksen evankeliumissa luvussa 8 ja 34. Johanneksen evankeliumi 8 ja 34. Jeesus sanoo näin. Jeesus vastasi heille, totisesti, totisesti, minä sanon teille. Jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Eli ihminen, joka valtaa kapinassa Kristusta kohtaan ja sanoo, että hei,
En minä halua alistua itseeni Jeesuksen herruuteen. Minä olen oman elämäni Herra. Totuus on kuitenkin, että hän on synnin orja. Koska jokainen ihminen on joko Kristuksen orja ja palvelee oikeutta ja oikeudenmukaisuutta vanhurskautta, sitä mikä kunnioittaa Kristusta, tai hän on synnin orja. Ei ole mitään välimaastoa, ei ole ketään, joka valtaa jotenkin vapaana synnin orjuudesta tai ilman Kristuksen herruutta. On vain kahdenlaisia ihmisiä maailmassa. Ja roomalaiskirje luku 6 avaa vielä enemmän kans tätä ideaa orjuudesta vanhurskauteen tai orjuudesta syntiin ja vääryyteen. Ja Paavali, joka kirjoitti roomalaiskirjeen, niin hän kirjoittaa roomalaiskirjeessä luku 6 jae 16. Hän muistuttaa Rooman kristittyjä, hän sanoo: ettekö tiedä, että kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte, sen palvelijoiksi te olette, jota te tottelette, joko synnin palvelijoita kuolemaksi, tahi kuuliaisuuden vanhuskaudeksi. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synnin palvelijoita, nyt olette tulleet sydämestänne kuuliaisiksi sille opin muodolle, jonka johtoon te olette annetut. Ja että te synnistä vapautettuina olette tulleet vanhurskauden palvelijoiksi. Minä puhun ihmisten tavalla teidän lihanne heikkouden tähden, sillä niin kuin te ennen annoitte jäsenenne saastaisuuden ja laittomuuden palvelijoiksi laittomuuteen, niin antakaa nyt jäsenenne vanhurskauden palvelijoiksi pyhitykseen. Sillä kun olitte synnin palvelijoita, niin te olitte vapaat vanhurskaudesta. Minkä hedelmän te siitä silloin saitte? Sen, jota te nyt häpeätte. Sillä sen loppu on kuolema. Mutta nyt, kun olette synnistä vapautetut ja Jumalan palvelijoiksi tulleet, on teidän hedelmänne pyhitys. Ja sen loppu on iankaikkinen elämä. Eli Paavali muistuttaa Rooman kristittyä siitä, että te olitte ennen niin kuin kaikki muut. Te vaelsitte tämän maailman mukaan, seuraten tämän maailman ruhtinasta, eli saatanaa, paholaista. Ja te vaelsitte synnissä, ja te olitte kuolleita synnissä. Te olitte synnin orjia. Eli jokainen ihminen on niin sanotusti hengellisesti sanottuna kahlittuna ja orjana. Hän on joko kahlittuna syntiin ja vääryyteen, tai jos Jumala hänet pelastaa ja avaa hänen silmänsä ja hän uskoo Kristukseen, niin sitten hän on vapautettu ja hän on vapaa. Ja nyt hän on vapaa Kristuksen orja ja hän palvelee ilolla ja rakkaudesta hänen Herraansa. Sanoo, että Jeesus Kristus on Herra ja ilolla palvelee hänen hyvää Herraansa. Jokainen ihminen on orja. Kysymys on vaan, että mille? Joko synnille tai Kristukselle? Ja Paavali Efesolaiskirjeessä, hän muistuttaa efesolaisia siitä, ja englanninkielisessä kokouksessa me ollaan käyty sitä läpi. Efesolaiskirjeen luvussa 2 hän muistutti efesolaisia myös siitä. Efesolaiskirje luku 2 jae 1 Paavali sanoo: ja Jumala on eläväksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja synteihinne. Tämä on jokaisen ihmisen tila ilman Kristusta. Jokainen mies ja nainen ilman Kristusta on kuollut synteihinsä ja rikoksiinsa, hengellisesti kuollut. Ja Paavali sanoi jakeessa 2, joissa te ennen vaelsitte tämän maailman menon
mukaan. Ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka nyt tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa. Joiden joukossa mekin kaikki ennen vaelsimme lihamme himoissa, noudattaen lihan ja ajatusten mielitekoja, ja olimme luonnostamme vihan lapsia niin kuin muutkin. Eli tämä oli Efesolan kristittyjen tausta, ja tämä on jokaisen ihmisen tausta, joka luottaa Kristukseen. Hänen entinen elämänsä, hän vaelsi tämän maailman menon mukaan, ja oli yksinkertaisesti saatanan seuraaja, vaikka ei ollut ulkoisesti mikään saatanan palvoja tai mitään muuta. Mutta yksinkertaisesti se, että ilman Kristusta jokainen ihminen seuraa tämän maailman hallitsija, joka tässä Paavali sanoo ilmavallan hallitsija. Eli se henki, joka tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa. Mutta huomaa just tuo, mitä Paavali sanoo tuossa viimeinen kohta tuossa jakeessa 3. Ja olimme luonnostamme vihan lapsia siinä, että Jumalan viha on syntiä vastaan ja Jumalan viha on niitä vastaan, jotka vaeltavat kapinassa häntä kohtaan. Niin Jumalan viha, eli vihan lapsia, niin kuin muutkin. Niin kuin muutkin, niin kuin kaikki muutkin. Eli ei ole mitään välimaastoa, että on tiettyjä ihmisiä, jotka on synnin orjia, ja sitten tietty on Kristuksen orjia, ja sitten siinä on välissä jotain ihmisiä, jotka ei ole vaan tehnyt päätöstä suuntaan tai toiseen jotenkin neutraalia. Kristus sanoi, että joko he jotka on häntä vastaan, ihminen on joko hänen puolestaan tai häntä vastaan. You are either for me or against me. Ei ole mitään välimaastoa. Ei ole mitään neutraalista suhtautumista Jeesukseen. Joko Jeesus on sinun herrasi, tai hän on sinun tuomarisi. Ja tulee tuomitsemaan sinut sinun syntisi tähden. Mutta Paavalille tämä oli hänen ilo, ja hän muistuttaa filippiläisiä siitä, että hän on Jeesuksen Kristuksen orja. Niin on myös Timoteus, ja niin on myös jokainen kristitty, joka kuuluu hänelle. Mutta kuka on Timoteus? Me tiedetään, että Paavali oli apostoli, ja tämä viimeinen apostoli, jonka Kristus valitsi sen jälkeen, että Kristus oli jo ylösnoussut. Ja Paavali on saanut Kristukselta käskyn olla niin kuin apostoli pakanoille ja saarnata tätä sanomaa. Timoteus on niin kuin Paavalin oppipoika. Hän oli nuori mies, luultavasti joku 20, kun hän Paavalin kanssa rupesi matkustamaan. Ja viime kerralla me katsottiin vähän apostolien tekoja ja katsottiin siitä, että kuinka Filippin seurakunta alkoi ja miten se tapahtui, että Paavali meni Filippin seurakuntaan ja siellä Lyydia ja muut uskoivat, häneen vanginvartija uskoi ja Herra avasi Lyydian sydämen ottamaan vaarin siitä, mitä Paavali puhui. Se oli apostolien teossa luku 16. mutta jos mennään vähän taaksepäin lukuun 14 apostolien teossa, niin täällä me nähdään, kun Paavali tulee ja saarnaa evankeliumia. Tässä apostolien teot 14 luku 6 lukee näin. Tai luen tästä jakeesta 5. Mutta kun pakanat ja juutalaiset ynnä heidän hallitusmiehensä mielivät ryhtyä pahoinpitelemään ja kivittämään heitä, ja he sen huomasivat, pakenivat he Lykaonian kaupunkeihin, Lystraan ja Derbeen ja niiden ympäristöön. Ja siellä he julistivat evankeliumia.
siellä he julistivat evankeliumia. Luultavasti tämä, vaikka tässä meille ei kerrota eikä mainita, niin kuin huomaat, ei mainita mitään Timoteuksista, mutta luultavasti, ei ihan osaa tarkkaan tiedä, mutta luultavasti tämä oli se kerta, kun jää 7, ja siellä he julistivat evankeliumia täällä Lystra ja Derbe ja niiden ympäristöön, niin täältä oli Timoteus. Ja on hyvin mahdollista, että Timoteus oli yksi niitä, jotka kuuli Paavalin silloin saarnaavan, ja Timoteus silloin tuli uskoon. Koska Paavali myöhemmin kutsuu Timoteusta hänen poika uskossa, siinä yhteisessä uskossa, ja että hän on hänen hengellinen isä. Eli näyttää viittaavan siihen, että Paavali oli se, joka saarnasi evankeliumia, ja Timoteus tuli uskoon sitä kautta, ja sitten hän myös kasvoi uskossaan sen kautta. Ja jakeessa 23 tuossa luvussa 14 huomaa, mitä siinä lukee Paavali ja Barnabaksesta, ja he palaavat Antiokiaan, mutta tässä jae 23 lukee, että ja kun he olivat valinneet heille vanhimmat jokaisessa seurakunnassa, niin he rukoillen ja paastaten jättivät heidät Herran haltuun, johon he nyt uskoivat. Eli ihmisiä tuli uskoon ja seurakuntia perustettiin siellä. Ja on todennäköistä, että Timoteus oli tosiaan yksi niistä, ja hän sitten oli yksi jäsen, nuori jäsen näissä uusissa seurakunnissa. Ei tiedetä ihan varmaan, mutta luultavasti. Mutta mitä me tiedetään on, että luvussa 16 ja 1, niin Timoteus mainitaan meille ensimmäistä kertaa. Eli vähän ennen sitä, että Paavali menee Filippiin ja saarnaa evankeliumia, niin vähän ennen sitä meille kerrotaan Apostolien teot luku 16 ja 1. Niin hän saapui myös Derbeen ja Lystraan, ja katso, siellä oli eräs opetuslapsi nimeltä Timoteus, joka oli uskovaisen juutalaisvaimon poika, mutta isä oli kreikkalainen. Hänestä veljet, jotka olivat Lystrassa ja Ikoniassa, todistivat hyvää. Paavali tahtoi häntä mukaansa matkalle ja otti hänet ja ympärileikkasi hänet juutalaisten tähden, joita oli niillä paikkakunnilla, sillä kaikki tiesivät, että hänen isänsä oli kreikkalainen. Eli Timoteus täällä Derbeen ja Lystran paikkakunnalla, hän oli jo opetuslapsi. Eli ilmeisesti hän oli tässä vaiheessa jo, hän oli jo uskovainen, siksi luultavasti hän oli kuullut evankeliumia silloin, kun Paavali aikaisemmin kävi siellä samalla paikkakunnalla. Ja nyt hän oli jo uskova, ja nyt jopa, vaikka hän oli nuori mies, ja en tiedä tarkkaan kuinka pitkään hän oli ollut uskova, niin hän oli jo todistanut, että hänestä veljet, jotka olivat Lystrassa Ikoniassa, todistivat hyvää. Eli ihmiset seurakunnassa ja siellä ne tiesivät, että joo, Timoteus, se nuori mies, hän oli hyvä todistus. Hän oli uskollinen Kristuksen seuraaja, nuori mies. Ja hänen äitinsä oli uskovainen juutalainen, mutta isä oli kreikkalainen. Me ei tiedetä Timoteuksen isästä mitään muuta kuin, että hän on kreikkalainen. Luultavasti hän oli jo ehkä kuollut tässä vaiheessa. Ei tiedetä tarkkaan. No, tämä oli Timoteus. Ja Paavali selkeästi näki jotain, hän tiesi, tässä on Timoteus. Ja Paavali tahtoi hänet mukaansa matkalle. Paavali valitsee Timoteuksen hänen oppipojakseen, hänen opetuslapsekseen niin sanotusti. Ja hän ympärileikkaa hänet, koska häntä ei ollut vielä ympärileikattu, ja juutalaisten tähden ja näin poispäin. Ja Timoteus, mitä selvemmin, oli Paavalin mukana silloin Filippissä, kun hän meni Filippiin, kun hän ottaa tässä Timoteuksen mukaan, ja Paavali ja Silas, ja mitä luultavammin, niin kuin teksti ei selkeästi tässä mainitse, mutta mitä luultavammin Timoteus oli siellä mukana heidän kanssaan, kun he saarnasi evankeliumia ensimmäistä kertaa Filippissä, ja kun he joutuvat vankilaan Filippissä, ja vanginvartija kääntyi, ja kaikki tämä, mitä tapahtuu. Eli filippiläiset tiesi Timoteuksen.
Ja tämä on se syy, miksi mä uskon, että Paavali nimenomaan mainitsee tässä vielä erityisen Paavali ja Timoteus. Ja myöhemmin filippiläiskirjeessä Paavali vetoaa siihen, niin kuin hän sanoo luvussa 2:19. Hän sanoi, että toivon Herrassa Jeesuksessa pienvoivani lähettää Timoteuksen teidän tykönne, että minäkin tulisin rohkaistuksi, saatuani tietää, kuinka teidän on. Sillä minulla ei ole ketään samanmielistä, joka vilpittömästi huolehtisi teidän tilastanne, sillä kaikki he etsivät omaansa, eivätkä sitä, mikä Kristuksen Jeesuksen on. Mutta hänen koetellun mielensä te tunnette, että hän, niin kuin poika isäänsä, on minua palvellut evankeliumin työssä. Tuossa syystä te tunnette, te filippiläiset, te muistatte Timoteuksen. Te muistatte, kuinka tämä nuori mies Timoteus oli minun kanssani silloin, kun me ensimmäistä kertaa tultiin ja saadattiin evankeliumin, jouduttiin vankilaan. Ja tämä oli teidän seurakunnan alku. Ja te tiedätte, kuinka Timoteus on uskollisesti palvellut, niin kuin Paavali sanoi, niin kuin poika isänsä ja niin kuin Paavalin hengellisenä poikana, niin sanotaan. Tämä oli Timoteus, nuori mies. Ja hän yhtä tavalla, hänen identiteettinsä, pohjimmillaan identiteetti oli siinä, että hän on Kristuksen, Jeesuksen orja. Eli tämä on se kristittynä perimmäinen asia, mikä tulisi kuvailla meitä, on se, että me olemme Kristuksen, Jeesuksen orjia. Ja se tulisi olla ylpeyden aihe, ilon aihe, koska ei ole parempaa Herraa, ei ole parempaa mestaria kuin Jeesus Kristus. Ja hän pitää huolta hänen omistaan. Mutta sitten Paavali sanoo tässä, että hän sanoo, tämä me, jotka lähetämme kirjeen, kenelle hän lähettää sen? Hän sanoo kaikille pyhille Kristuksessa Jeesuksessa, jotka ovat Filippissä. Tässä hän kuvailee niitä uskovia Filippissä toisella sanalla, sana pyhä. Ja samalla tavalla, niin kuin sanasta orja tulee kaiken näköisiä ajatuksia varmaan ihmisten mieleen samalla tavalla, tai erilaisia kuvia, mutta on paljon niin kuin erilaisia ideoita, jotka tulee mieleen. Ja mä en tiedä, mikä sun mieleen tulee, kun sana pyhä, mutta varmaan monella tulee joku tämmöinen kultainen rengas pään ympärille tai joku... pyhää joku ihme, joka on elänyt parisataa vuotta sitten ja näin poispäin, joku ekstra super kristitty, ehkä se on niin sanottu pyhä, niin sanottu. Paavali ehkä oli pyhä, mutta siihen se sitten suunnilleen loppuu. Mutta Paavali sanoo, että kaikille pyhille Kristuksessa Jeesuksessa. Paavali kuvailee kaikkia Filippin kristittyjä sanalla pyhä. Tätä he ovat. Ja tietysti hän itse myös kuvaa, että sanoo, että hänkin on pyhä. Totta kai. Ja samaan aikaan, kun he ovat myös Kristuksen orjia, hän on myös pyhä. Mutta tässä hän painottaa sitä, että hän kirjoittaa kaikille pyhille Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja tämä on totta, ja tämä on totuus, että jokainen ihminen, joka kääntyy synnistään ja uskoo Kristukseen, Raamatun Kristukseen, todelliseen Messiaaseen, jokainen ihminen uskosta häneen on pyhä. Eli todellinen pyhyys ei ole mikään ihmisteko tai ihmisponnistelun seuraamus, joku, että mä muutan munkkiluostariin ja vuosien aikana minä olen päässyt hengellisillä leveleille niin jotenkin semmoiseen autuuden tilaan, että nyt minä olen pyhä ja minusta kirjoitetaan 100 vuotta jälkeen, että pyhä Mikael tai pyhä Miska siellä, hän vietti vuosikymmentä munkkiluostarissa ja lopulta hänestä julistettiin, että hän on nyt pyhä. Tämä ei ole se, mitä Raamattu opettaa. Tämä on tämä, mitä roomalaiskatolinen kirkko opettaa, että on pyhimyksiä, oli se sitten kuka tahansa pyhimys, ja niin kuin pyhä on tehnyt jonkun ihmeen ja näin poispäin. Mutta Raamatun mukaan, Paavalin mukaan, Jumalan hengen inspiroimana, jokainen kristitty, jokainen uskova Jeesukseen Kristukseen on pyhä. Pyhä. Pyhimys.
Ja siksi on oikein, ja vielä jopa tänään voi sanoa, että hei, niin kuin, pyhä Jere tai pyhä Juha tai mitä nyt näin. Jokainen ihminen, joka uskoo kristitty, tai voitte kutsua mua pyhä Miskaksi, jos haluatte, että musta tuntuu kummalliselta. Mutta pointti on se, että jokainen kristitty on pyhä. Miten tämä pyhyys sitten tulee, jos ei se tule ihmisponnistelun kautta? Miten se tulee? Hyvä jae tähän viitaten on apostolien teoissa, apostolien teon luku 26. Apostolien teot 26 jae 18. Ja tämä konteksti on se, kun Paavali kertoo hänen uskoon tulostaan. Ja Paavali kertoo, mitä Jeesus puhui hänelle. Siksi tuossa jaessa 14 on, että hän puhuu siitä, kuinka Jeesus sanoi hänelle, Saul, Saul, miksi vainoat minua, työläs on sinun potkia tutkainta vastaan. Ja sitten, että minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Niin sitten tässä jae 17 ja 18 Jeesus antaa hänen missionsa, hänen käskynsä Paavalille ja kertoo, että mikä on hänen tarkoituksensa Paavalille. Miksi hän on pelastanut Paavalin ja mikä on se työ, mihinkä Kristus kutsuu tätä apostolia, apostoli Paavalia. Jae 17, apostolien teot 26 sanoo, ja minä pelastan sinut sekä oman kansasi että pakanain käsistä, joiden tykö minä sinut lähetän. Ja 18. Avaamaan heidän silmänsä, että he kääntyisivät pimeydestä valkeuteen ja saatanan vallasta Jumalan tykö. Ja saisivat uskomalla minuun synnit anteeksi ja perintöosan pyhittyjen joukossa. Pyhittyjen joukossa. Tämä oli Paavalin niin kuin missio. Tämähän on Paavali apostoli, pakanoiden apostoli. Hän on kutsuttu saarnaamaan evankeliumia ja sen saarnauksen kautta pyhä henki avaa heidän silmänsä, että he kääntyisivät pimeydestä valkeuteen saatanan vallasta Jumalan tykö. Ja tässä taas muistutetaan siitä, että ei ole mitään neutraalia paikkaa, kun ajatellaan Kristusta, vaan on joko saatanan valtakunnan osallinen tai on Kristuksen valtakunnan osallinen. Ei ole mitään välimaastoa. On joko synnin orja tai on Kristuksen orja. Ja Paavali saarnaa evankeliumia, ja kun ihmiset uskovat evankeliumia, pyhä henki avaa heidän silmänsä näkemään sen, niin he kääntyvät pimeydestä valkeuteen. Ja saisivat uskomalla minuun, eli uskomalla Jeesuksen Kristuksen, synnit anteeksi ja perintöosan pyhitettyjen joukossa. Ihminen, joka uskoo, hän on nyt osa pyhitettyjen joukkoa, sitä eristettyä joukkoa, sitä erotettua joukkoa. Tätä tarkoittaa olla pyhä. Sana pyhä viittaa siihen, että on erotettu jostain, mikä on normaalia käyttöä varten, niin sanotaan, että erotettu muusta. Kun me ajatellaan Jumalaa, Jumala on pyhä, pyhä, pyhä. Jumala on erillään luomakunnastaan. Hän on luonut tämän kaiken, mutta hän on eri, hän on taivaassa. Hän on eri kuin me. Hän on myös puhdas ilman mitään vääryyttä, mutta hän on erotettu kaikesta muusta. Hän on erillään siitä. Samoin myös ihminen, joka on pyhä, Kristuksen pyhä, anteeksi, on erotettu Jumalalle. On erotettu pimeyden valtakunnasta ja on erotettu nyt valkeuden valtakuntaan. Tätä on olla pyhä ja se tulee yksin uskomalla minuun, niin kuin Jeesus sanoo tässä, kun hän puhuu Paavalille. Uskomalla minuun. Synnit anteeksi ja perintöosan pyhitettyjen joukossa.
Eli kaiken näköinen ihmisponnistelu tai suuntainta toiseen, oli se mikä tahansa, joku itämainen uskonto tai edes jonkun näköinen kristitty versio, joka jotenkin väittää, että ihmistekojen mukaan ihminen voi jotenkin tehdä itsestään pyhimyksen tai pyhän, on väärin. Koska todellinen pyhyys, todellinen pyhittyminen tulee uskosta Kristukseen. Ja jokainen todellinen uudesti syntynyt kristitty on Jumalan pyhä. Hän on Kristuksen orja ja hän on pyhä. Se ei tarkoita sitä, että kristitty ei ikinä tee syntiä tai väärätä. Ja tässä on usein väärä ajatus siitä, että pyhä, tai kun sanotaan pyhimys, että ihminen ei ikinä tee mitään väärää, tai että kaikki, mitä hän tekee koko ajan, on täydellistä. Ei. Se ei tarkoita sitä, mutta se tarkoittaa, että hänelle on annettu Jeesuksen Kristuksen täydellisyys, hänen vanhurskaus, hänen tilille luettu hänen puolestaan. Eli hän on pyhä ja täydellinen Jumalan silmissä Kristuksen tähden. Ja siksi tässä on se painotus kanssa samalla tavalla niin kuin Paavali. Ei ole vaan se, että hän on orja, piste, vaan hän on Kristuksen, Jeesuksen orja. Samoin myös nämä uskovat Filippissä, he eivät ole vaan pyhiä, piste, vaan he ovat pyhiä Kristuksessa, Jeesuksessa. Pyhiä Kristuksessa, Jeesuksessa. Todellinen pyhyys tulee yksin uskosta ja luottamuksesta Kristukseen, Jeesukseen. Ja tämä on se, miksi Paavali oli kutsuttu saarnaamaan evankeliumia. Ja filippiläiset oli uskonut sen evankeliumiin ja he olivat siksi uskosta pyhitetty ja erotettu Jumalalle. Ja sitten heidän tulisi elämällään käyttäytyä enemmän ja enemmän sen arvon mukaisesti, niin kuin myöhemmin filippiläiskirjassa tai tässä ensimmäisessä luvussakin jae 27 Paavali sanoi, että käyttäytykää vain Kristuksen evankeliumin arvon mukaisesti. Eli kristityn elämä ei ole sitä, että jotenkin tekojen kautta pelastutaan tai tekojen kautta jotenkin tehdään itsestämme pyhiä. Kristitty on pyhä uskosta Kristukseen, mutta kristityn elämä on enemmän ja enemmän sitä, että eletään käytännön tasolla sen evankeliumin arvon mukaisesti, että se näkyy enemmän ja enemmän meidän päivittäisessä elämässä. Käyttäytykää vain Kristuksen evankeliumin arvon mukaisesti. Enemmän ja enemmän. Ja tämä on, minkä kristityt on kutsuttu. Ja viimeinen asia tässä vielä liittyen, että kenelle Paavali kirjoittaa, niin huomaa se yksinkertainen totuus, että hän kirjoittaa, että pyhille Kristuksessa Jeesuksessa, jotka ovat Filippissä. Tämä on myös se, että kun ajatellaan, että pyhimyksiä niin, tai pyhiä, niin ajatellaan, että jotain ihmisiä, että ne on jo taivaassa, tai ne on niin kuin jotain enkelit on pyhiä tai niin kuin näin. Paavali kirjoittaa ihmisille, jotka eli ihan peruskaupungissa, nykyisessä Kreikassa, Filippissä. Ja jos Paavali olisi elossa tänään ja jos me tunnettaisiin Paavalia ja hän kirjoittaisi meidän seurakunnan, niin hän voisi kirjoittaa ihan yhtä samalla kaikille pyhille Kristuksessa Jeesuksessa, jotka ovat Tampereella tai Helsingissä tai Los Angelesissa tai missä tahansa. Eli ihmiset, kristityt elää maailmassa, mutta he ovat silti erillään siitä. He elävät syntisen maailman keskellä ja syntisessä maailmassa, mutta he eivät elä siitä maailmasta. He vaeltavat Kristuksen orjina syntisen ja kieron sukupolven keskellä ja he vaeltavat pyhinä uskosta Jeesukseen Kristukseen. Ja eli kristityn identiteetti, kun sinä mietit itseäsi, jos sinä olet kääntynyt synneistä, niin luotat Jeesuksen Kristukseen. Jos sinä olet todella Jeesuksen Kristuksen uskoa, niin sinun perinpohjainen identiteetti, perinpohjainen se syvin identiteetti on se, että sinä olet Kristuksen Jeesuksen orja ja sinä olet pyhä
Kristuksessa, Jeesuksessa. Ihan kuin Paavali ja Timoteus ja ihan kuin Filippin seurakuntalaiset. Ensi kerralla katsotaan, ja tässä on aika paljon, että Paavali sitten puhuu seurakunnan kaitsijoista ja seurakuntapalvelijoille, eli pastoreille ja diakoneille, niin ensi kerralla avataan sitä, että mitä nämä asiat tarkoittaa ja mitä Paavali muualla Raamatussa opettaa ja Raamattu yleensä, mitä se opettaa seurakunnan johtajistosta. Mutta huomaan myös se tässä asia vielä kerran, että Paavali jopa ennen kuin hän kirjoittaa kirjeessään seurakunnan vanhimmistolle tai seurakunnan johtajistolle, niin hän ensin kirjoittaa kaikille sen seurakunnan kristitylle. Eli tämä kirje on kaikille Filippin seurakuntalaisille. Seurakuntalaisille. Ja tässä huomataan se kanssa, että tällainen niin kuin vääränlainen hierarkia, joka on usein esimerkiksi vaikka roomalaiskatolisessa kirkossa tai muuta, että on niin kuin piispa ja sitten on muuta. Ja sitten on ne normaalit maallikot ja niiden ei edes tarvitse niin kuin ennen reformaatia, niiden ei edes tarvitse tietää ja ymmärtää, mitä kieltä puhutaan. Että ne vaan tulee sinne kokoukseen ja latinaksi puhutaan, ne ei ymmärrä mitään ja ne ei saa ottaa ehtoollista ja näin poispäin. Niin tällainen niin kuin kahtia jako, että jotenkin tehdään seurakunnan johdosta jotain suurempaa kuin mitä se oikeasti on. Paavali, ensinnäkin hän apostolina kerskailee vain siitä, että hän on Kristuksen orja. Ja sitten hän kutsuu niitä peruskristittyjä, jos sanotaan peruskristittyjä, niitä perusnormikristittyjä Filippissä, ketä ne nyt oli. Nuoria tai vanhoja tai mistä tahansa elämän osa-alueelta. Niin hän kirjoittaa niin kuin heille ensin ja hän kutsuu heitä pyhiksi. Ja hän kohdistaa kirjeensä heille ensin tässä. Ja sitten sekä myös seurakunnan kaitsijoille ja seurakuntapalvelijoille, eli pastoreille ja diakoneille, heille myös. Tämä on kristityn identiteetti. Tämä on, mitä todella tarkoittaa olla kristitty. Ja tämä on, mitä tarkoittaa, kun kristityt sanoo, että Jeesus Kristus on Herra. Sekin on semmoinen lause, jota mä oon kuullut vaikka kuinka paljon kaikkialla. Joskus jopa vähän niin kuin väsynyt siihen, kun sitä on niin paljon väärällä tavalla käytetty. Mutta sitten samaan aikaan vuosien aikana niin enemmän ja enemmän ymmärtänyt sitä, että mitä se tarkoittaa. Mitä se tarkoittaa, kun sanotaan, että Jeesus Kristus on Herra. Niin se on yksi mahtavimpia lauseita, ja sillä on syynsä, miksi kristityt on vuosisatojen aikana keskittynyt siihen, että Jeesus Kristus on Herra. Se olisi tuo, jos jopa laittaa tähän vaikka seinään. Jos joku fraasi tähän, niin se olisi hyvä, että Jeesus Kristus on Herra. Ja ei vaan se, mutta muistuttaa ne välillä siitä, että Jeesus Kristus on Herra, ja mitä kaikki se tarkoittaa sitä, että hänellä on auktoriteetti, hänen sanansa on auktoriteetti, hän on seurakunnan pää, hän on mun auktoriteetti, hän on mun Herra, ja mun koko elämä on kutsuttu olemaan alistuneena hänelle. Ja se on mitä mahtavin totuus. Ja tämä oli se, mitä protestanttisen reformaation aikana Luther ja sitten hänen jälkeen Calvin ja muut, ne tajusi sen, että Kristus on Herra. Tämä oli se niin kuin reformaation pääprinsiippi. Ja siitä sitten, koska Kristus on Herra, hänen sanansa on auktoriteetti ja bla bla bla, siitä eteenpäin. Mutta Jeesus Kristus on Herra ja me olemme hänen orjiaan. Ja se on mitä mahtavin sanoma ja mitä mahtavin totuus. Ja samaan aikaan se muistutus, että jokainen ihminen on jonkun orja, joko saatanan orja, joko synnin orja tai joko Kristuksen orja, vanhurskauden orja. Ei ole mitään välimaastoa. Ja yksin uskosta häneen ihminen voi saada pelastuksen ja siirtyä pimeydestä valkeuteen. Ja että hänestä tulee pyhä Kristuksessa Jeesuksessa. Rukoillaan tähän loppuun. Herra, sinä olet, kuka sinä sanot itsesi olevan. Sinä olet todellinen luoja, maailmankaikkeuden Herra. Kiitämme siitä totuudesta, että Jeesus Kristus on Herrojen Herra
ja että hän on Herra, hän on seurakunnan Herra, hän on maailman kaikkeuden Herra. Auta meitä yksilöinä, Herra. Auta meitä muistamaan ja ymmärtämään se, että sinä ansaitset kaiken ylistyksen, kaiken rakkauden, ja että sinun nimesi tulee koroitettavan yli kaiken. Auta meitä muistamaan ja löytämään se tärkein identiteettimme siitä, että ketä me olemme sinussa, että uskossa Jeesuksen Kristukseen, kääntyen pois meidän synnistä ja ylpeydestä ja itsekyydestämme, Herra. Me olemme hänessä, ja kun me olemme hänessä, me olemme hänen orjiaan, joka on mitä mahtavin asia ikinä, palvella suurinta mestaria ja suurinta Herraa. Että Herra, sinä pidät huolen sinun kansastasi, ne jotka kuuluvat sinulle. Ja Herra, kiitos siitä totuudesta, että uskosta Jeesuksen Kristukseen me olemme pyhiä. Meidät on erotettu pois pimeyden valtakunnasta ja me kuulumme nyt Kristuksen valtakuntaan. Auta meitä siksi vaeltamaan enemmän ja enemmän joka päivä ja joka hetki näiden totuuksien valossa ja muistamaan se, että jokainen aspekti meidän elämässämme, kaikki mitä me teemme, opiskelut, työ, koti, kotona oleminen, kaikki mitä me teemme, Herra, että sen tulisi kirkastaa sinua ja tulisimme elämään tätä elämää tavalla, joka tuo kunniaa sinulle. Auta meitä kääntymään pois synnistä ja kaikista sen viettelyksistä ja kaikista vääryydestä. Ja auta meitä tunnustamaan syntimme ja kääntymään Kristuksen puoleen. Isä, me kiitämme sinua tästä ajasta yhdestä. Kiitämme sinua sinun sanastasi, joka on valona meidän polullamme. Rukoilemme kaikkia tätä Jeesuksen nimessä ja Pyhän Hengen voimassa. Amen.